lähti heti testaamaan. Ai, siinä on lähellä. Siellä Kristuksella on vähän näitä kyroloimia tuossa isossa sulkuspinnerissä. On vähän kohtaan vaikea ohjata, jos on täydet tiedot aseesta. Se oli taas aika lähellä, että liitty saisi voiton siitä, mutta vasta puoli minuuttia kisattu ja nyt on kunnon vääntöjä menossa. Ja vaan liitty kokainnettiin paikkaa. Krisus ei oikein päästä tuolla vielä kunnon osumaan, mutta se ei tarvitse tapahtua kuin yhden osumaan. Ruupunspinnereissä on yleensä aika paljon kineettistä energiaa, että kun on terän nappaa, niin se siitä sattuu. Taas on liittyllä hyvä notea robotista. Nyt on käynyt jumissa toisissaan, mutta Anni lähti irti vielä. Siellä mennessä Krisus jäädä seinään kiinni, mutta pääsi pois ja nyt edelleen hakee poika. Nyt on kyllä taas haetaan puolet ajasta vasta kisattu, eli kyllä tässä vielä on aikaa vääntää. Viimeinen minuutti, eli aukeaa tuo pudotusaukko. Krisus ylös alasin, mutta ei liikuta kykyinen edelleen. Nyt on oikeinpäin. Kriksalla on ilmeisesti vähän epätasapainossa aseet, on vähän osumaan jostain. Liitty yrittää. Oi, onko siinä? Nyt lähti jo Krisus yksi mitä sieltä tuli. Liitty on voitti tämän ottelun. Tosiaan G1 punaisessa ruudussa ja Kipinä sinisessä ruudussa. Oi, ja sieltä G1 otti heti voiton. Pelkkä 5 sekuntia. Hän sai G1kin pikkusen osu. Sekunteita otti heti painoaan päälle. Alka tippui heti kyydistä. Kummallakaan ei mitään aktiivista asetta. Käytössä toisen voi ylittää tuon lainan saa yli saada, mutta tosiaan niin molemmat varmaan lähtee siihen viimeiseen minuuttiin, kun tuo laitaan auki. Sekunteetti siellä selvästi Graffitia kökkii ja nyt Graffiti on puukottaa siellä Sekunteettiä. Ai se pyörii? Joo. Nice. Graphimilla on tommonen pyörivä veitsi tossa aseena. Vääntää. Toista robottia saa kuljettaa maksimissaan 20 sekuntia. Oota pää irrota. Noin. No niin. Noin, laitteet lähti irti. Aseet täysin ja eteen täysin. Tosiaan toista laitetta saa kuljettaa 20 sekuntia ja kiinni saa pitää 10 sekuntia, eikä sitä pidetään tää matsi koko ajan niin käynnissä. Meillä on erikseen tuomari, joka vahtii niitä aikoja. Tää on vähän molemmat hakee kokonaista paikkaa, mutta puoli minuuttia niin alkaa se viimeinen minuutti, jos se laita aukeaa, niin päästään työntämään toisiaan ulos tuolta. Ja ulosajossa, niin vaikka molemmat tippuu, niin se klubi on ollut se, niin kuin, joka niin kuin, olisi pystynyt estämään sen poisarjan, mikä on yleensä alempi laite, niin se saa pikku voiton sieltä. Viimeinen minuutti alkaa siellä laita aukeaa ja
Molemmat kun on ollut pohjimmiltaan työntänyt laitetta, niin nyt on se etsikäänsä voittoon. Totuuden herra. Secondateään se työntää graffia, mutta ei kuljetetaan. 2 minuuttia vaan Ei ole lähellä olla. Tässä pitäisi mennä karkuun ja secondate perässä. Ja sieltä lähtee. Graffi ei pysty tekemään mitään. Osuva secondate tuohon pudotusaukkoon. Joo, kyllä. Eli siitä secondate Mä menin mukaan. Otan näin vaikka tuomari. Joo. Tosiaan 450 grammasia aloitellut karsintoja. Siellä lähti puujalka yllättävän lujaa. Tää puujalan jalat on vähän osumaa. Molemmilla on tämmönen vaakaspinneri, että molemmilla on samantyyppinen ase. Puujalalla on pikkusen ohjausongelmia. Ja se ase vaan vahinkoa tekee silti. Puujalka on liikkuu jonkin 4 eri tavalla tuossa areenalla jo. Siellä on liikuntakyky. Siellä liikkuu kumpikin. Purkata. Minuutti mennyt. Pojalla on selviä vahinkomerkkejä. Sipilä vähän kattelee tästä ja oikein tapahtuu. Korjaan alakohta. Mites tää? Onko se vielä hengissä? Ai näköjään. Vähän työllistä. Pojalan ohjattavuus on ehkä kyseenalaista, mutta liikkuu vielä. No joo. Mikä, lasketaanko tää? Ja vähän odotellaan tuossa, okei nyt toi laita 10 sekunnin päästä. Siellä on niinku puujalka lievästi sanottuna reunalla. Mitähän voi vielä kääntyä tää tilanne? Noin, sieltä se alakolina otti voiton. Aika paljon tuhoa. Edelleen. Kyllä kipinä mennä se on päästä ulos alueelta. Vittu ainakin kipinöillä. Kipinästä lähtee kyllä hyvä kipinä. Titaanispinneri on hyvä kipinöitä kaikesta. Secondary tuossa on vähän niinku hakee paikkaa, mutta se ei oo pudotusaukkoa. Se työn vielä. Katsotaan, niin se on kipinä, sama itse ulos areenalta. Look the dog! Minuutti kisattu ja ei käänny oikein, 2 jäljellä. millään. Koitetaan kääntää. Secondary pitää koko ajan haastaa. Haastaa kyllä, mutta ilman aktiivista asetta on vaan vaikea tehdä mitään. Kipinä ylös alapi, mikä ei sinänsä ole ajamista haittaa, mutta tuo ase ylös, mikä on vastustajaa. Hän sai itsensä ympäri, mutta kurkottaa kaveria. Puolet ajasta kisattu, puoli minuuttia aukeaa laita. Vähän vahvempi moottori kuin en tiedä, nyt vaan jumittaa ajasta. Oma on päässä, mutta kumpaankaan laittelee tuon ymmillä ja avain pikoja, armoja kylläkin, mutta kaikki toimii kummassakin laitteessa. Tasaa viimeinen minuutti ja aika aukeaa.
aivan vaarallisesta tilanteen, mutta hyvin se menee siitä, että sekundeet läpi lyödään kisinää pois, mutta kisinää on hereillä niitä tapahtua. Ai, sieltä sekundeet jätti noita. Punainen hamsteri vastaan Projekti 4. Kyllä punainen hamsteri lähti heti kippaamaan vastustajaa. Joo, mitä? Jätkähän. Punaisen hamsterin rumpuspinneri vaan näppärästi pyöräyttää vastustajaa ympäri. Ei, et nyt me voittaa tätä. Oh. Ja punainen hamsteri saa kyllä hienoja heittoja aikaa. Joo, nyt jätkä omistaakin. Ai nyt kun ei kerran ees kiinni susta. Aggressiivista asennetta löytyy. Projekti 4 ei vielä oikein kunnolla pääse kertaakaan punaisen hamsterin alle. Mikä tuolla nostulaitteella olisi aika tärkeetä. Minuutti kisattu. No. Vielä ei muuta kuin vähän tunnustettu toisiaan, että 50 kohtaa taisi ottaa kiinni ja kyllä ne siitä. Itse kun ei pääse alle. Nyt! Ei! Kyllä Projekti 4 yrittää ottaa tarjota holtetta tosta punaista hamsterista, mutta ei itse saanut. Rengas on varmaan... Ajasta kisattu enää puolesta minuuttia jäljellä ja kumpikin vaan menee pirilotteen ja yrittää saa vähän jotain toisesta. Tappio tuli nyt. No niin, laita alkaa pikkuhiljaa aukeamaan ja otaan nyt. Joo. Punainen hamsteri on pomputtanut G4 tässä kovasti, mutta eihän se nyt mitään tarkoita, jos saa toisen ulos. Se kun ei reaktionopeus riitä. Hamsteri ulos, niin se on sitten siinä. Ei. Kyllä vaan haetaan paikkaa kovasti. Mutta jos nyt tätä taistelua on tuonut tuonne kauaksi pudotusmallissa, niin ilmeisesti ohjastajat ei ole omiin ajotaitoihinsa tai jotain. No. Respondaa kunnolla. No niin, nyt on Projekti 4 kiinni punaisessa hamsterissa. 15 sekuntia aikaa. Renkaa! 10 sekuntia. Pääsi irti. Eli näyttää kukaan siltä, että ei tässä ajalla tullut mitään. Se ei syy. Tää menee nyt sen tuomarin päätökseen. Sieltä lähtee tosiaan Oudit punaisessa ja Vojakki lähti sinisestä. Jaha. Ei se ota kierroksia. Muuten hyvä. Oudilla ei aseata kierroksia jostain syystä. Vojakilla ottaa. Otan vähän. Nyt ottaa kierroksia. Se oli siinä. Se oli aika raita. Luovutat se vai? Joo. Aina nappiasta. Joo, eli Oudin luovuttaa tähän. Se on varmaan mennyt AV:lla on tämmönen rumpuspinneri ja viimatulla viskaalla, niin nimensä mukaisesti viskaa toista. 450 grammasta ja karsintaa edelleen. Niin toi on kato vuodenkin tää. Kyllä viskaa heitti Aave ja ympäri, mutta Aave pääsi itse takaisin oikeinpäin. Ja taas viimattu viskaa ja Aavalta. Siitä sai Aavekin hyvän osuman. Se meni viimatulla viskalla vähän toi ekspanssari tuolla jotenkin sillä asentoita ramppi.
Viimattu viskaaja ottaa aavelta kantoon, mutta ei ihan saanut. Ei, siinä oli lähellä pihalle, mutta ei. Nyt on kyllä aaveella aika lailla hyvä lyöntiasema, mutta sieltähän se viimattu viskaaja vaan nousi kuntoon. Minuutti kisattu ja 2 jäljellä ja täällä kumpikin vähän ihmettelee, että tässä nyt seuraavaksi. Aavel on sama kuin noissa kaikissa muissakin rumpuspinnereissä, kun se paljon kierroksia, niin sitä ei paljon pysty ohjaamaan sen jälkeen. Viimatella viskää ei luonnollisesti tämmöistä enemmän ole, mutta alkaa tuo seulapansteri olla aika kurjatun näköinen. Ja sieltä alkaa kohta viimeinen pieni. Ahaa, sieltä sai viimattu viskaaja Aave ylös alasi. Onko se 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Kymmenen liikkuu, niin se on siinä. Ja voitto viimattu viskaaja. Se meni poikki, eli siinä viimattu viskaaja voitti tän ottelun. Aave on hyvä kysymys. Punainen hamsteri meni heti Scrapievin alle ja tää ase ei pääse pelaamaan kunnolla. Scrapiev yrittää noilla terillä saada vahinkoa aikaiseksi, mutta jos se menisi tonne spinnerin päälle, niin se voisi olla aika paakin. Mutta punainen hamsteri siellä yrittää rumpuspinnerillään saada vahinkoa aikaiseksi tuohon Scrapievin, mutta ei päässyt renkaisiin vielä käsiksi, että Scrapsi on pitänyt hyvin huolta itsestään. On minuutti kisattu ja molemmat vaan hakee tämmöistä paikkaa toisessa, mistä pääsisi lyömään, mutta ei oikein vielä löytynyt mitään merkittävää. Puolet ajasta kisattiin ja vielä tosiaan puoli minuuttia ennen kuin tuo laitto tuosta aukee. Scrapilla kun ei ole käytössä aktiivista asetta, niin varmaan luottaa sen viimeisen minuutin aikaan. Punainen hamsteri tässä kovasti pomputtaa Scrappia, mutta ei ole merkittävä vahinko eikä hajalle. Nyt se viimeinen minuutti alkaa, sieltä laita aukee. Scrapiipi jumissa vai ei? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kyllä. Okei, se on. Mari katsoo, että on. Punainen hamsteri voitti tämän. Ja sieltä molemmat lähtee toista kohden. Rummut pyörii ja jotain mitä tapahtuu. Joo, mitäs mulla on? Aini joku se toi. T1 onnistui saamaan tuon Grixuksen ympäri. Ei siinä mitään. Tällaista kevyttä kaveriheittoa ilmaa vaan. No niin, se tuli ensimmäinen osuma. Kunnollinen osuma, mutta ei sitäkään mitään vaurioita.
normaalia taistelutoimintaa. G1 sai Riksusta hyvä heito, mutta sieltä saa Riksu vuorostaan G1 hyvä heito, mutta ei mene ulos. Minuutti kisattu ja 2 jäljellä. Joo, mutta vähän lisää. Painaa Riksuja perään, mutta no. Saas nähdä, että käy. G1 nyt jumissa tuolla nurkassa. Katsot, ei ollut jumissa, no niin, päälle vaan. Mutta mä en pääse enää ympäri. G1 tosiaan ylös alasi, ei ajamista haittaa, mutta aseita ei voi käyttää kunnolla. Nyt siellä lähdetään laidan lähellä. Pyöri! Kisattu. Paskaa. Onko G1 nyt? Joo, se oli muuten sit siinä. Joo, ei osu jäi taas maahan, niinku... ei varmaan liiku. Ei pyöri ase yhtään. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jotain ollaan. Noin. 10 sekuntia meni eikä G1 pääse mikään Kristikselle voitti tästä. Kojakki lähti ensimmäinään päälle. Alakoinen sai hyvän osuman Kojakkiinsa. Oho, sieltä tuli lisää osuma Kojakkille alakolinaan ja Kojakilla ja etupiikkiä menossa. Ja tulee osuma molemmin päin. Nyt ei Kojakin ase enää pyörii. Mahtaako säästellä akkuja, onko rikki. Alakoinen sen sijaan pyörii ase hyvinkin. Kojakin molemmat etupiikit kinossa. Nyt ei varmaan ase pääse pyörii enää ollenkaan. Ja siellä tuli luovutusvoitto, eli Alakoja voitti tämän. Siellä lähdetään heti toisten kimppuun. G1 tosiaan tommosessa punertavasta moista ja liftin valkoinen tai kirkas. Ja ei se nyt ihan noin nopeasti poiskin. Ei, se on vielä se, noniin, kiitos. Tää ei näköjään... Kyllä molemmat yrittää vähän hakea paikkaa. Liftiitä vähän vähemmän, mutta... Se on aika korkea tuo laite, näin 150 grammaselle laitteelle nostaa. Tää on edes reagoittu kun nappi joo. Yhtä paikan hakua, kumpikin vaan pyörii toisen ympärillä ja yrittää tehdä jotain. Puolet ajasta kisattuu vielä parikymmentä sekkaa, joka toi laita aukeamaan. Sitten ei tarvii enää vastakkain nostaa. Ei pääse alle, ei pääse vaan alle. No niin, se viimeinen minuutti. Laita auki ja... Oho. Molemmat voi katollaansa siinä. Saiko kumpikaan toista otetta? Molemmat vaan pyörii siinä ja yrittää, mutta ei.
Nyt alkaa olla vähän jotain yritystä, mutta ei pääse siitäkään vielä. No niin, menee. 25 sekuntia. Meneekö? Noin! Liikkuuko koirakin? Eikö se ollut liikkuvihainen? Huomannut, että se on Noin, 3 minuuttia lähti siitä. Kummallakin on tämmönen roomipinni, ja sieltä alkaa ottamaan tulee haavea ylös ja pommittaa rentaa. Toi hyvin liikkuu vielä. Ei! Yhtään rengasta. Mä varmaan luovutin tää. Olti luovutti, kun ei liiku mihinkään, ei tarvii odottaa 10 sekuntia kikassa. Puujala asetta siellä, kun ei oo jalat maassa, on vähän vauhdikas. Kumassa ristäyttää, kun hakee Merivään spinnerin kanssa. Ai, sieltähän tuli hienosti. Eikä viimattu viska ja voitti tän ottaa. Älä! Se on soittanut, että se lähtee. Istus sinisessä. Kristus ei jotain lähti nojaan ollenkaan. Ase toimii ja liikkuu. Molemmilla toi vaakaspinneri pikkusen haittaa tuon ajamista silloin, kun täällä on tiedettä. Kristuksia heittelee G1. Tai G1 on lähtee ylös alasiin, mutta ei menoa haittaa. Oi, G1 sai hyvän nousemaan. Nyt ollaan tuolla pudotusaukon lähellä vääntöä vähän, mutta ei se oikein. Monet palaa tuonne keskelle areenaa turvalliseen paikkaan. Minuutti kisattu ja viimeisellä minuutilla aukeaa tosiaan pudotusaukko. Lähti jo G1 lähti kuori auki. Mitäs ihmettä? Nyt loppu toi peli. Pientä damagea. Mitä 4 ruuvia? Akku pois. No niin, akku on ulos rungosta, niin siitä on pakko luovutusvoitto. Elikkä no niin, sieltä tulee hyvä iso osuma. Alakoililla on aika toi spinneri. Vimmaton viskaa ja vetopanserit alkaa jo vähän antaa armoa tossa. Tattiakin on kova jo. Vimmatulla viskailla ase ylös. Ase alas. Ja nyt tässä on varmaan jumissa yläasemassa. Minuutti kisattu ja vimmatulla viskaa ainakin panssarit alkaa jo. Noin sieltä lähti etupanssari irti. Ledit sammuu. Niin, mä katsoin, että se olisi liikki, mutta se on ledit sammuu. Se on itse asiassa ajomoottoreitakin vimmatulla viskailla ja irti. Niin. Täällä ei. Selkeästi liikuntakykyinen ja menee minne haluaa.
10 minuuttia, nyt purtosaukko aukee. Immotulla viskaajalla on aika huonossa hapessa, mutta alakolina siinä vielä hakee viimeistä minuuttia. Jos vielä pääsee finaaliin. 30 sekuntia jäljellä. Kumpikin on vähän hyytynyt tässä näin, että alakolina ei vielä asia enää kiihdy, onko vähän akut lopussa. 20 sekuntia jäljellä. Ja 10 sekuntia taka-aleen kiireessä aloitan purtosaukosta, paikka työntää. Ja aikaa. Tää toimiks taas? No kyllä se toimii joten. Miten tää menee tuomarin päätettäväksi? Ai siinä oli. Secondate ja lifti lähti molemmat siitä painaa toistuessa. Liftuu. Lifti nosti secondate ilmaan, mutta ei saanut oikein vielä ulos sitä. Se on jotain. Siinä on joku isompi loppu. Siellä kyllä lifti kovasti yrittää. No niin, lähellä ei ollut vielä. Ja... Aha. Se... 1. Se on aika taidokas. 3, 4, 5, 6. Se on periaatteessa on se liikkuva. Eli 10 sekunnin liikuntakyvyttömyys, niin siitä tulee vastustajalle voittamatta. Mä meinasin, että saisit saada jo. Teemoteltuu lisää matsia vaan. Tylsää. Kohta minuutti matsattu ja vielä ei ole vähän haettu paikkaa. Lifti on muutaman kerran saanut secondate ilmaan, mutta jopa paljon muuta. Nyt oli liftillä oli hyvä paikka, mutta ei saanut kaveria ilmaa. Toi lappi on väärään suuntaan, aina jos mä painan sillä, niin nousee Nyt on liftillä taas secondate kannossa, mutta ei se siitä. Nyt on liftillä taas secondate kannossa, mutta ei se oikein. Sekin viimeisen minuutin kohdalla aukeaa toi laita tossa, niin sit on helpompi työntää kaveria pihalle. Nyt pitää saada laida yli tässä vaiheessa. Ai, taas on liftillä. Se on pohjas mitään, niin se on kiinni. Nyt aukeas laita, viimeinen minuutti käynnissä. Lifti yrittää saada secondatea työnnettyä tonne pudotusaluetta kohde. Sällihän uskaltaa mennä maalille. Nyt oli lähellä, mutta ei vielä väännetään. 40 sekuntia joku aikaa. juoni tossa. Ei, nyt on lähellä. Saako lifti työnnettyä? No ei saa, ei lifti voita siitä. Lifti katsomista maalipaikka. Voittaja nähdään finaalissa. Tuossa on niinku puoli, mikä ottaa sen kovasti. Se on semmoinen. Se on aika helppo sit, jos pelaa kahdella. Niin muoviliikat ei tarvitse korjaa. Tässä on enemmän aikaa. Tää on tämmös näitten kanssa. Aika hyvin. Saata mennä helposti se tuo 40 000 kierrosta minuutissa. Toi on raju toi pieni kyllä. Se on eka kertaa nyt isoissa. Voidaan kyllä alkaa olemaan taas vähän jääntyneitä, ei varmaan pääse enää ase pyörimään. Pääsee ja... Oi, meillä on tosi hyvä paikka. 1. Voi jatkoa vieläkin pelissä. Irrota. 4. 5. Ja niin. Ei mua kyllä aseta enää. Pankku. Mä herään taas.
kysymyksiä vielä jäljellä. Siellä Aave ja Vojakki kantaa toisiaan. Vojakki on täällä välttämättä valmiina. Sitten Aave ylösala. Kääntyy. Siellä on Tää riippuu sisään, ei oo niin tasainen. Ja katsoo. Mutta Vojakki ylösalas ja Aave ylösalas ja toista auki. Se oli tosi lähellä. Vojakki on saanut voiton nosta 50 sekuntia. Se Aave liikkuvaa tosta enää. Pääsee. Molemmilla on aikamoisia liikuntaongelmia, mutta Se ei oo mikään maailman paras ajettava väärinpäin. Ei oo pitää. 2, 3, siellä lasketaan aikaa. 4, 5, Häviääkö Aave? 7, 8, 9, 10. Kyllä, eli Vojakki voitti. Voitiks mä mukaan? Aave oli sitä kyllä, Vojakki voitti. Joo, näin siitä. Kiitoksia. Ilman ois ollut aika tasaväki. Sieltä ne molemmat lähtee rumpujensa kanssa toisiaan koodeen ja Riksus on jo ylösalaisin, mutta nämä laitteet osaa suoristaa kyllä itseensä. Molemmissa asenna tommonen rumpuspinneri, mikä vaan pyörii lujaa tossa keulalla ja tästä yritetään saada vastustajan vahinkoon. Ei, sieltähän se punainen marssu sai voiton. Saattaa multa ainakin 3 jalkaa. Ja sinisessä on Mulla ei enää valasia. Puujalka on kävelevä robotti. Multa jotain. No lähtee. Vähän käy. Mä ajan 3/3 kaasulla asetta. Kyllä tästä oldschoolta ei lupaa, sitä voi tulostaa mulle lisää jalkoja, että mä vien mun malliin sinne. Sinänsä. Tosiaan nykyään nämä säännöt menee yhdestä poikki, eli muutama vuosi sitten kitottiin vielä 3 pisteestä, ei nykyään kerrasta poikki. Laitteita on huomattavasti enemmän, meillä oli 18 laitteita ilmoittautu tänä vuonna. Kaiken kaikkiaan. Ja tosiaan menossa on ihan näytösottelu, eli meillä on se finaalit tosiaan 16.30. Varsinaisena meillä alkoi jo 1:00. Miksi me ei hyökättä areenaa kohti? Mä rikon seinän tästä. YouTube-kanavaan. Eli Robo 105 pitää sitten kattoo, niin sieltä löytyy vielä linkit kaikkea. Tosiaan 3 minuutin aikarajalla mennään ja 5 minuutin aikana toi reuna tuolla on auki, toi punutalojen reuna. Jos kävis avaamassa tuon reunan tässä välissä. Ei ole mitään muuta mihin hyökätä kuin mun jalat ja mä kielsin hyökkäämästä niihin. Tää on vähän epäreilu. Pientä ohjausta. Ei no niin, mä rupeen työntämään. Mäkin alan. Työntömatsi. Periaatteessa kummassakin laitteessa on aktiivinen ase, eli tuo lainen aktiivinen ei se tarvitse, mutta se on lisää mahdollisuuksia, voi työntää kauden pihalle. Kävelijällä on vähän painoetua, niin se työntää paremmin. Ja sieltähän se tulikin. Eli puujalka voitti tän näytösmatsin. Kiitos, kiitos.
normaalit kimatsit ja viimeisellä minuutilla tosiaan toi laita aukee tuolta. Ja pitää tätäkin kovaa vääntöä suuntaan toiseen. Tää on vaikea juontaa, kun tapahtuu sitten. Pakko oli mennä koittaa. Heti, nyt lähti asettaa. Joo, liikuntakyvytä, ei liikkuu se vielä. Hankka on päässyt jo pois sekundeihin kadolta. Ja ilmasto viskalla täällä nurkassa vääntää noiden pienempien laisteiden kanssa ja puujalkakin on vielä jalat tallella. Aloitetaan sinne, että niitä olette tamputtu jalat pois tuota varausjärjestä sen verran, että se hyvin liikkuu. Puujalkaa pitää aina astella vähän vauhtia ja jalat ei tarvitse nopeasti. Täällä on minuutin kisattu ja täällä on ollut vähän tällaista hakua, mutta koska meillä minuutilla kun saadaan laittaa auki, niin antaa laidun oikein. Ja onko vimmattu lista ja nyt siinä sitten ei. Puolet ajasta mennyt. Jaha, tätä lähtee taas. Tässä on ilman asetta, että tekee medialaite. Puolesta oranssista laitteesta, kun nämä on koko liikkuu täällä. Nyt siellä on jo oranssi renkasti joltain laitteella tuolla. Nyt on viimeinen minuutti alkaa, niin alkee tää takareita. Mutta toinenkin rengas on lähtenyt irti. Ja piikit töröttää päin maata, niitä ei paljon voi mitään. Ilmattu lista ja ilmeisesti täytyy yläkivityä tulla punaista leviä ja ei tee mitään. T1 on pois, eli Scrappi on melko lailla yhdellä renkaalla. Nyt pitäisi iskee mun vasen jalka taas paikalle. Se olisi vaan liian kova. 15 sekuntia ei vielä saada ketään pois. T1 teknisesti on pois, koska se ei liiku, mutta muut on vielä gameissa mukana. No niin! Aika! Semmonen näytösottelu. Kerätään. Lifti lähti heti punaisen hamsterin kimppuun. Punainen hamsterit pääsevät aseeseen vähän kierroksia, niin kun haluaa kontaktia. Ja molemmat etsii hyvää paikkaa ja syöttää vaan toisiaan. Oi, siinä vähän lifti sai spinneristä itteensä. Oi! Punainen hamsteri voittaa. Kyllä. Oli tyylipunen tuloseitto, eli punainen hamsteri on 450 gramman finaali tosiaan. Vielä tulee osumaan kuplan suuntaan. Ai, minä olin lähellä. Pojat ylös alas pitää itse suorittaa ja alakoinen ylös eli ulkona jo. Puoli minuuttia kisattu ja osumaan tulee.
laitteja, mutta ei saanut vielä auki. Siellä puolella on aukko auki. 40 sekuntia menee siihen. Sitten voi jatkaa oikeinpäin ainakin hetkellisesti. Alkaa jo vähän toi vuorikaan olen auki. Sielläkin sieltä nousee kumpikin. Ne ovat kolinan, mutta vaikea sanoa kumpaa tulee enemmän vahinkoa, mutta koko ajan tapahtuu. Nyt alkaa viimeinen minuutti ja toi laita aukeaa tuolta. Molemmat on käynyt kertaalleen melkein pihalla ja pyörivät spinnerin muuttaa tuon laitteen yllättävän vaikeasti ohjattavaksi. Nyt Vojakilla ei ilmeisesti toi ase pyöri. Mä oon tullut sen verran vaurioittomuuteen työntäjälaitteeksi. Talakollinen ainakin pyörii. 30 sekuntia aikaa ja Vojakin tosiaan ei ole enää jalka ryhmäänkin ja ase pyöri vähän niin kuin sanoin näin. Nyt on molemmat ylös alas, niin 20 sekuntia aikaa. Täällä on tämmösiä postereita eli ruuveja tuolla pitkin kenttää. Siellä ne on vaan tunnetta 10 sekuntia. Huonosti kumpataan ohjata ylös alas, niin 3 sekuntia aikaa. No niin, olipas siinä taistelu kerrakseen. Nyt ei haluta korjata seuraaviin kisoihin tai jotain vastaavaa. Kyllä se korjataan. Luonnollisesti Haave 3 kertaa painavampana, niin aika hyvin pystyy kontrolloimaan mitä haluaa tehdä. Liftistä lähtee yksi rengas. Oi vittu sai Haaveen kantoa. Laskekaa sun 3 kertaa painava laitteen, mutta vielä menee 1,5 minuuttia ennen kuin tuo laita on auki, eikä se kantaa kuin 20 sekuntia. Siinä Haave heittää liftiä miten sattuu. Ei oo vielä ulos löytänyt. Oi, katon kautta. Ja lifti ei liiku. Ase toimii, mutta No lyö sitä kerran. No, renkaat ilmassa ei se liiku. joo, eikä lifti ei liiku, mutta mitä sitä haluta tehdä jotain virallinen matsi. No, ne mitä ne poikki. Eikä lifti liikuta kyvytön.